Perkele. Saatanan mummot taas vittu edessä, voi jumalauta. Ajetaan vittu 60 alueella 40 mennyt helvetin mummo saatana vittuun mun edestäni. Voi jumalauta, mistä tuokin kortti saanut, voi ja vitun jalankulkijat pysykää nyt saatana. Voi jumalauta, katso nyt mummo vähän mihin menet. Käänny nyt sinäkin saatana siitä vittu eteen, jumalauta. Kyllä pitää katsoa vähän kenen ajovuoro täällä on. Ja voi jumalauta valokki punaiset. Saatana, ketään muuta ei vittu oo risteyksessä ja jumalauta, voi nyt vittu valot saatana ja varmaan vittu mun vuoro, jumalauta, perkele. Perkele menet pois tieltä saatana. Vittu! Teki saatana siellä. Opettelekaa ajamaan, hei homot. Hei! Perkele! Älä tuu siihen taakse! Vittu tuu kyönäämään suoraan peris. Vittu! Jätetään vähän turvarajaa nyt vittu sinne taakse, hei. Jumalauta tulla toisen perseeseen roikkumaan. Vittu mäkään kenenkään perseessä roikkuu. Jumalauta. Aina saa tommosia helvetin idiootteja. Varoa täällä liikenteessä, saatana. Vittu voi osata ajaa autoa. Monta vuotta jo harjoiteltu.